Lykkeli I Follow Rivers soimentilla Deidos showsta, kun 6:07 näyttää kellossa. Sean Paulilta ihan just Got to Love You, sitä ennen Nerolta Guilt. Ja nyt mennään biisiystävä kisaan Marianne linjoilla. Mistä päin soittelet? Tehtiin tuollainen liidi. Tässä siis huipputuottaja Dosse tekee radioshowta. Sekataan miten tää tapahtuu. Se on tuolla se kato tekee. Ei nää ihan niin live mitä luulis. Ei aina, joskus on, yleensä on. 96% ajasta on. Tiedätkö on ihan paljon. Kyllä on mestarityöstä. Siellä on vaan natsoi täällä ja se on chillailee täällä. Voi vitsi. No niinpä. Oliko se 86? Se on DJ Dosse, Radio Energy. Muista äänestää DJ Preal. Kiitos. Anna ääni DJ-kulttuurille Suomessa. Muuta näkyy.